MasterChef on kilpailu intohimoisille ja lahjakkaille amatöörikokeille. Kilpailijoille annetaan mahdollisuus muuttaa elämänsä suunta ja tehdä ruoanlaitosta osa tulevaisuuttaan. Tämä on se, mihin kaikki kulmautuu. Näen edessäni valtavaa potentiaalia. Otakaa meille annos, mistä voimme olla ylpeitä. Hei MasterChef Sarra. Hei. Sä voitit viimeisen painetehtävän ja sen takia sä saat valita tänään meidän päivän raaka-aineen. Eilinen hernekeitto. 2 desiä vettä. Mä valitsen 2 desiä vettä. Selvä. No niin, mitäs MasterChef Sarralla täällä syntyy? No mä aloin sit tästä ihan tekemään tällaista tuorepastaa itse alusta asti. Joo. Ootko pastakonetta käyttänyt aiemmin? En oo ikinä ennen käyttänyt. Joo. Katsotaan vähän. Joo. Joo. Ihan mä laitoin tänne veden joukkoon sitten. Lähdin laittaa jauhoa ja hiivaa ja Ja katsotaan sitten. Mä lähtisin nyt siitä, että kyllä kannattaa silleen pitää mielessä, että kunnioitat tätä raaka-ainetta, tätä Joo. vettä. Ettei, Joo. Että joo. Kyllä. No niin. No Joo. mutta sä jatkat siitä sitten. Joo, mulla on vähän no kiirettä. Niin, hyvä. Joo. No mitäs sitten, miltä näyttää? No vesihän on tunnetusti tosi vaikea raaka-aine, että tosi helposti jää raaaksi. Joo, ylikypsäksi menee tosi helposti. Niinpä. Joo, mä Mitäs kattelin. kalju? Siellä on vähän tuorepastaa tulossa ja aika huonolta näytti, että ei nää ole ikinä tehnyt ennen. Niin. Että hyvä, että pastakonetta on Niin. käyttänyt. Joo. En mä ymmärrä, mitä nää täällä kilpailussa edes tekee. No, 2 minuuttia aikaa, katsotaan mitä käy. Joo. No mä unohdin sitten, siis siinä on vaan minuutti aikaa käydä siellä MasterChef-komerossa. No siellä ruokakomerossa. No sit mä unohdin tietysti se pääraaka-aineen eli veden. No sitten no mä päätin, että mä lähden tällaista erilaista näkökulmaa tähän nyt. Eli mä pilkon sipulia, jotta mua rupesi itkettämään. Ja sitten mulla on tässä tämmönen astia, mihin mä kerään ne kyyneleet. Ja siitä mä sitten, täällä on jo muutama itse asiassa. Ja joo, itse asiassa mä tykkään enemmän tällaista orgaanisesta lähestymisestä ruokaa, joten tää mulle sopii tosi hyvin. Nyt. Joo, eli mä laitan tähän sitten vähän, mä oon pilkkonut sipulia ja sitten mä laitan vähän herkkusia, että paseeraan sen tosi siistiksi ja sitten sekoitan sen tähän tomaattiin ja vähän paistan tästä tonnikalaa ananasta siihen lisäksi sitten mä niinku ihan pilkon nämä tomaatit tähän. Tosiaan mulle tuli vähän nälkä tossa, niin mä ajattelin tehdä tämmöstä välipalaa tässä välillä, että tää mun vesiannoshan on tossa takana nyt uunissa. Eli mä tykkään himas kuunnella, mä oon siis toi MasterChef-niitis. Mä tykkään kuunnella Nightwishin vanhaa nimenomaan, et se muuten ihan paskaa. Tyytön mä oon tällä hetkellä, että no kokkaillahan mä tykkään. No niin, MasterChef Iiti, mitä sä oot täällä nyt tehnyt? No mulla on tää etanamousse tässä kohomassa koko ajan. Kohomassa on. Joo. Se pitäisi olla kuule kypsä jo. Näyttää nyt vähän siltä, että se olisi vähän palannut pohjaa. Mutta mutta tää on ihan tarkoituksella. Joo, just. Joo. Mä yritän nyt kaataa se tähän, se on vaan vähän Joo. kiinni vielä siellä. Just. No 2 minuuttia aikaa.
äkkiä! Kutsukaa ambulanssi paikalle! Joo, siis mähän tykkään kotona kokkailla vähän tulisia ruokia, mutta ainut vaan se, että vatsa ei ole ihan vielä tottunut siihen. Niin aika paljon aikaa tulee kulutettua täällä mun kylppärissä, että mä oon sisuttanut tän ihan niinku sitä varten. No mites Masterchef Sarralla täällä? Ihan hyvin, että tää mun välipala alkaa olla tässä valmis, että se vesiannoshan mulla on ollut tässä jo jonkun aikaa. Mä käytin sen tuolla uunissa, vähän paseerasin ja sit mä aloin tekemään tätä välipalaa, tuli vähän nälkä tossa. Voi olla, että tästä liikenee vähän sitten lisukkeeksi siihen kanssa. Ota. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ja Sarra, ole hyvä. No niin, ja kuvaile sitten vähän tätä. Eli mulla on tässä nyt tätä vettä kahta erillä tavalla. Eli tässä on ihan tämmönen klassinen basilikavesi. Mä oon sen pikaisesti käyttänyt uunissa. Ja sitten tässä on tää paseerattu ananasvesi. Se on ihan hanasta otettu. Ja sitten lisukkeena on tämmönen tuorepasta pohjalla paseerattua herkkusientä ja vähän tomaattia ja muita lisukkeita. No niin. No, tää on ihan ok onnistunut, että hyvin on tää kypsyysaste mennyt tässä näin. Kiitos. No niin, katsotaan sitten. Siis tämähän on aivan syömäkelvotonta vettä. Mä odotin sulta vähän enemmän. Mun mielestä se onnistui ihan niin kuin kuuluukin. Lisuketta katsotaan sitten. Erinomaista. Kiitos. No niin, Masterchef Iiti. Ollaan valmiita. No niin, elikkä tossa noin. Kerros vähän, mitä sä oot tässä tehnyt meille. Elikkä tää on tällaista orgaanista suolavettä, joka on ihan niinku ihmisruumiissa paseerattu. Hyvä, joo. Mulla on aika äsken, kun mun sipulit tosiaan Joo. tehtävänsä. Hyvä. Että sipulien avulla sain Joo. tämän aikaiseksi. Ja Joo. sitten tässä on Klassinen tapa. lisukkeena Masterchef Sarran pizza. Kiitos, maistellaan. Joo. Mä vähän sitä ihmettelen, että miten se sillä oli ihan hyvät lisukkeet siellä tulossa, mutta eihän se sit niitä käyttänyt, että mä kävin yhdessä vaiheessa maistamassa sitten sitä ja se oli kyllä niinku suoraan sanottuna ihan niinku palannut. Mut kokeillaan tätä. Ihan hyvät, hyvin tulee toi tuorepasta tuolta. Sen täytyy kysyä, missä on suola? Masterchef Iiti, Masterchef Sarra. Me olemme nyt arvioineet teidän ruoka-annokset. Ja olemme päätyneet siihen tulokseen, että Masterchef Sarra, sinun ruokasi oli tällä kertaa Huonompi. Sinä olet hävinnyt tämän Masterchef-kilpailun, mutta jännitys ei lopu tähän. Nimittäin ensi viikolla te molemmat joudutte painetehtävään. Masterchef-finaali ei olekaan vielä ohi.
tunnemme, että tarvitsemme lisää arvioitavaa, jotta voimme päättää teidän väliltänne. Menkää nyt valmistautumaan ensi viikkoon. Silloin selviää, kummasta tulee Malmin kartanon Masterchef. Tämä on Masterchef-finaali. Seisot Masterchef Iiti tässä nyt mustissasi, koska olit viime kerralla huono. Nyt on finaalitehtävän vuoro ja tänään valmistatte vapaa-valintaisen jälkiruuan. Tämä on painetehtävä ja aikaa on 2 minuuttia. Nyt päästämme kilpailijat kuuluisaan Masterchef-vaatekomeroon. Paljon on aikaa. Minuutti! He valitsevat minuutin aikana sieltä nyt tarvikkeet finaalitehtävään. Kyseessähän on jälkiruoka. Jännityksen vuoksi laitamme hieman musiikkia. Aikaa on enää 2 minuuttia. 10, 9, 8, 7. Aika loppui! No niin, katsotaanpa mitä kilpailijamme ovat Masterchef-vaatekomerosta löytäneet. Masterchef Iiti, mitä sinulla on täällä? moi Sikke. No ihan ensimmäisenä kun mä lähdin Masterchef-vaatekomeroon, niin mä lähdin ottamaan jokaista kiiviä, mitä mä sieltä löysin. Ai, Iiti, nyt on käynyt huonosti. Tuohan ei nimittäin ole kiivi, se on paseerattu pässin kivessä. Nyt mulla menee kaikki kyllä ihan uusiksi. Joo, kyllä nyt jännittää nähdä, että millainen jälkiruoka tästä syntyy. Onneksi mulla on kuitenkin kurkku, ketsuppi, volttaren, maitoruoka, maustettu ruoka, viikon vanha hernekeitto sekä tuntematon esi. Se on luumu. Jään innolla odottamaan, mitä tästä syntyy. Mähän en ole aiemmin käsitelty näitä pässinkiveksiä. Mä en tiedä, kiivillehän tää näyttää, mutta en tiedä miten tää toimii nyt sit. Mä teen sit pässinkivesrahkaa. Masterchef Iiti, mitä sinulla täällä meni? En tiedä! Mitä siellä on tulossa? Joo, sitä samaa! Näyttää aikamoiselta sotkulta. Ei vaan mitään! Tää Joo. on tää viimeinen mahdollisuus, Joo. mä haluan mun unelma! Joo, sun täytyy nyt näyttää tässä kaikki, mitä sä osaat. Kyllä mä luulen, että tässä on kaikki, mitä mä osaan. Joo, hyvä. Anna mennä Masterchef Iiti. 2 minuuttia aikaa.